Moikka! Tervetuloa Kässäkuplaan. Mä oon Terhi ja tänään lähdetään neuloa villasukkia. Mä oon ite villasukkien suurkuluttaja ja mä oon vuosien mittaan neulonut aika monet sukat. Ja nykyään mä teen melkein kaikki sukat tällaisella mallilla. Ja nyt mä haluan jakaa tän ohjeen teidän kanssa. Tää on tosi hyvä perussukka, jossa on resorin lisäksi tämmönen sileä osuus tässä. Mutta sen voi jättää pois ja neuloa kokonaan resoria. Aloitetaan sukkien neulominen luomalla yhteensä 56 silmukkaa. Jaetaan silmukat tasaan 4 puikolle, eli 14 silmukkaa per puikko. Aletaan neulomaan 4 puikolla joustinta. Mä neulon aina tämän ensimmäisen silmukan täältä takareunastaan oikein. Neulotaan muutama kerros tälleen 4 puikolla ja otetaan sitten toi 5. puikko tähän työhön. Ja jatketaan ihan normaalisti 5 puikolla tämän joustimen neulomista. Tässä 4 sentin kohdalla mä lähden neuloon sileää oikeaa. Mutta tämän voi toki tämän varren jatkaa kokonaankin tätä joustinta, jos niin tykkää. Ja mä jatkan tätä sileää oikeaa nyt noin 10 senttiä. Mä tein tähän mun sukan varteen vähän raikkaita raitoja. Mä laitan videon loppuun pari vinkkiä vielä raitojen neulomiseen. Tää sileä osuus mulla tuli noin 11 senttiä pitkäksi. Ja sen jälkeen on tää sama 4 senttiä joustinta kuin täällä alussakin. Kantalappu neulotaan ensimmäisellä ja 4. puikolla. Puikot lasketaan siten, että tästä aloituskohdasta, kun lähdetään tänne neulomissuuntaan, aloituskohta on tässä, niin tässä on 1. puikko, 2. puikko, 3. puikko ja 4. puikko. Ja kantalappu neulotaan näillä 1- ja 4. puikoilla. Ja ihan ensimmäiseksi meidän pitäisi päästä tänne 1. puikon päähän. Ja mä jatkan vielä tällä 1. puikolla nyt tätä joustinta. Nyt kun ollaan täällä 1. puikon päässä, niin jätetään 2. ja 3. puikko tänne odottamaan. Käännetään työ ja aletaan neuloa nurjaa nämä 2 puikkoa. Ja nyt nostetaan tämä ensimmäinen silmukka nurin neulomatta. Eli tuodaan puikko täältä niin kuin neulottaisiin nurin, mutta nostetaankin se vaan näin. Tuodaan lanka tuosta edestä. Ja sitten jatketaan nurjaa. Ja jatketaan nurjaa myös tää 4. puikko. Ja nyt taas käännytään. Eli ollaan 4. puikon alussa. Ja nyt tässä oikealla puolella niin neulotaan nämä molemmat puikot oikeaa. Siten, että joka toinen silmukka nostetaan oikein neulomatta.
Eli tehdään tämmöinen vahvistettu kantalappu. Ja ensimmäinen silmukka aina nostetaan oikein neulomatta. Eli otetaan täältä puolelta niin kuin neulottaisi oikein, mutta nostetaankin vaan näin. Sitten neulotaan oikein, nostetaan neulomatta, oikein, neulomatta, oikein. Ja tätä jatketaan sitten tänne ykköspuikon loppuun. Ja sitten taas käännetään. Tämä kantalappu neulotaan siis 28 silmukalla. Ja tässä toistetaan näitä kahta kerrosta. Eli oikealla puolella nostetaan oikein neulomatta, neulotaan oikein, nostetaan neulomatta, oikein, neulomatta, oikein. Ja täällä nurjalla puolella nostetaan ensimmäinen silmukka nurin neulomatta ja loput jatketaan nurjaa. Kantalappu on nyt 7 senttiä korkea. Ja tässä vaiheessa aloitetaan kantapohjan kavennukset. Ja niitä kavennuksia varten tarvii jakaa näitä silmukoita siten, että tässä on keskisilmukat ja reunasilmukat. Ja nämä reunasilmukat molemmilla puolilla on ne, jotka kavennetaan pois. Keskisilmukat jää. Ja koska nyt jatketaan tätä vahvistettua neuletta, tämä keskisilmukoiden määrä on hyvä olla pariton, jolloin tänne molempiin reunoihin jää tämä neulomatta nostettu silmukka. Silloin niistä kavennuskohdista tulee samanlaiset ja tosi siistit. 11 keskisilmukkaa tarkoittaa sitä, että toiselle puolelle jää 9 ja toiselle puolelle 8 reunasilmukkaa. Eli jatketaan tätä vahvistettua neuletta samalla lailla kuin tähänkin asti. Ensimmäinen kavennus tulee sitten, kun ollaan täällä kohdassa, missä on yksi keskisilmukka vielä jäljellä. Eli neulotaan tähän kohtaan. Eli nyt mulla on jäljellä keskisilmukoista yksi. Niin silloin mä teen tämän oikean puolen kavennuksen, joka tapahtuu niin, että neulotaan kaksi silmukkaa täältä takakautta oikein yhteen. Ja tämän kavennuskohdan saa nyt kiristää aika hyvin. Kun on tehty tämä kavennus, niin käännytään. Nostetaan yksi silmukka nurin neulomatta. Eli ihan samalla lailla kuin tuossa kantalappua neuloessa. Sitten jatketaan nurjaa, kunnes meillä on taas yksi keskisilmukka jäljellä. Ja nyt nurjalla puolella tämä kaventaminen tapahtuu sillain, että otetaan tämä lanka tänne eteen. Tuodaan puikko täältä kahden silmukan läpi, niin kuin neulottaisiin nurin. Ja sitten vaan kiepsautetaan lanka täältä läpi. Näin. Ja sitten taas käännytään. Otetaan silmukka oikein neulomatta. Jatketaan vahvistettua neuletta. Kunnes ollaan taas tässä kohdassa, että on yksi keskisilmukka jäljellä, niin nyt taas kavennetaan. Eli otetaan kaksi silmukkaa takaa oikein yhteen ja käännytään. Ensimmäinen silmukka nurin neulomatta. Jatketaan nurjaa. Kunnes tullaan tähän kavennuskohtaan, eli tässä on yksi keskisilmukka jäljellä, niin tehdään se kavennus, eli otetaan lanka eteen, tuodaan puikko täältä
niin kuin neulottaa snurin. Sitten vaan napataan lanka puikolle ja tuodaan täältä läpi. Näin. Ja käännytään. Ja näin tähän alkaa muodostua nyt sitten tää kantapään muoto. Eli nyt näkyy jo selkeästi tää kavennuskohta, eli se on tää isompi kolo tässä. Eli aina kavennetaan siten, että otetaan keskisilmukoiden viimeinen ja reunasilmukoiden ensimmäinen. Ja ne neulotaan yhteen. Eli keskellä säilyy ne 11 silmukkaa. Ja kavennuksia jatketaan niin pitkään, kunnes kaikki reunasilmukat molemmilta puolilta on kavennettu pois ja jäljellä on keskisilmukat. Ja nyt kun meillä on kaikki reunasilmukat kavennettu pois, niin meillä on jäljellä keskisilmukat eli 11 silmukkaa ja on muodostunut nätti kantapää. Ja seuraavaksi lähdetäänkin poimimaan silmukoita tuosta kantalapun sivusta. Tää tahtoo tää kantalapun reuna vähän käpertyä tänne sisäänpäin, niin se kannattaa tälleen avata kunnolla. Ja nyt tässä näkyykin silmukat, niin mä lähden tästä poimiin näitä lenkkejä. Mä nostin täältä reunasta yhteensä 17 silmukkaa. Ja nyt mä nostan sit samalla lailla tuolta toisesta reunasta. Ja tästä eteenpäin jatketaankin sit sileetä oikeeta. Ihan ekaksi mä lähden nyt neulomaan nämä poimitut silmukat tästä reunasta tälle puikolle, jolle jäi nämä kantapään silmukat. Eli rupean neulon tähän jatkoksi näitä vaan. Ja neulon nää tälleen kiertäen. Eli kun se silmukka on tuossa puikolla noin päin, että se tavallaan aukee niin kuin tänne oikealle päin, niin kun sen ottaa täältä etureunasta ja neuloa oikein, niin se kiertyy, niin ei jää reikiä sitten tähän kohtaan. Ja tällä ensimmäisellä kerroksella ei nyt vielä kavennella, vaan neulotaan vaan tämä yksi kerros oikein. Ja tässä resorin kohdalla sitten kanssa aletaan neuloa sileää oikeaa. Ja nyt neulotaan nämä toisen puolen poimitut silmukat. Nämä on mulla tässä puikolla nyt eri päin kuin äsken oli. Niin se tarkoittaa sitä vaan, että mä neulon ne täältä takareunasta oikein. Eli ne kiertyy samalla lailla kuin äsken. Ja sitten nämä kantapään silmukat neulotaan ihan normaalisti oikein. Ja nyt kun on neulottu tämä yksi kerros oikein, eli on neulottu nämä poimitut silmukat, niin sitten seuraavalla kerroksella lähdetään neulomaan näitä kiilakavennuksia, jotka tulee tähän kohti molemmin puolin tätä sukkaa. Ja ne tapahtuu ensimmäisen puikon lopussa ja neljännen alussa. Neulotaan
ensimmäisen puikon silmukat siihen asti, kunnes on jäljellä 2 silmukkaa. Nyt ollaan tässä ensimmäisen puikon lopussa, niin neulotaan nämä 2 silmukkaa oikein yhteen. Jatketaan 4. puikon alkuun. Nyt mä huomasinkin, että mulla meinaa tulla tämmönen reikä tänne 3. ja 4. puikon väliin. Niin yksi konsti sitten pelastaa tilanne on se, että nostetaan täältä takapuolelta tähän puikolle 1 silmukka. Ja nyt kun meillä se kavennuskin pitää tehdä, niin neulotaan nämä kaikki 3 täältä takaa oikein yhteen. Niin tää sulki nyt sen reijän ja voidaan jatkaa. Ja nyt ollaan taas täällä ensimmäisen puikon lopussa. Eli nämä kavennukset tehdään joka kerroksella samalla lailla. 2 oikein yhteen. Ja 4. puikon alussa täältä takakautta 2 oikein yhteen. Näitä kiilakavennuksia jatketaan nyt sit niin kauan, että näillä ensimmäisellä ja 4. puikolla on 10 silmukkaa. Ja kun meillä täällä varressa oli yhteensä 56 silmukkaa, niin tää teräosa neulotaan yhteensä 48 silmukalla, eli siitä tulee vähän kapeampi. Niin sen takia kavennellaan vähän niin kuin liikaa näitä silmukoita, eli siihen asti kunnes ekalla ja 4. puikolla on 10 silmukkaa, ja sen jälkeen niille puikoille otetaan täältä toiselta ja 3. 2 lisää silmukkaa. Eli sitten joka puikolla on se 12 silmukkaa. Kiilakavennukset on nyt tehty. Ja silmukat jaettu siten, että tässä on joka puikolla 12 silmukkaa. Ja näillä silmukoilla nyt jatketaan sitten sileää oikeaa, kunnes tulee kärkikavennusten aika. Tän sukan kärkikavennus tulee olemaan noin 2,5 senttiä korkea. Mä aloitan sen yleensä siinä vaiheessa, kun varpaita näkyy täältä vielä noin 2 senttiä. Silloin tulee tosi sopivat sukat. Mä teen koon 39 sukkia. Ja mulla on nyt tän teräosan pituus tässä vaiheessa mitattuna tästä kantalapun reunasta, niin noin 16,5 senttiä. Kärkikavennukset tehdään nyt sit sillä tavalla, että ensimmäisen ja 3. puikon lopussa kavennus tehdään 3 viimeisellä silmukalla siten, että ensin neulotaan 2 oikein yhteen ja sitten vielä neulotaan 1 silmukka oikein. Ja sitten 2. ja 4. puikon alussa tehdään kavennus 3 ensimmäisellä silmukalla siten, että neulotaan 1 silmukka oikein ja sen jälkeen 2 silmukkaa takareunoistaan oikein yhteen. Neulotaan ensimmäinen kavennuskerros yhdessä. Eli nyt ollaan 1. puikon lopussa ja meillä on 3 silmukkaa jäljellä. Niin neulotaan 2 oikein yhteen. Ja 1 oikein. Ja heti 2. puikon alussa tulee kavennus, eli 1 oikein ja 2 takareunoista oikein yhteen. Kolmas puikko neulotaan samoin kuin 1. puikko.
Eli kun on kolme silmukkaa jäljellä, neulotaan kaksi oikein yhteen ja yksi oikein. Ja nelospuikko neulotaan samoin kuin kakkospuikko, eli yksi oikein ja kaksi takareunoista oikein yhteen. Ja muilla silmukoilla jatketaan sileää oikeaa. Kärkikavennuksia jatketaan nyt sit joka kerroksella samalla lailla, kunnes jäljellä on 8 silmukkaa. Kun kavennukset on tehty, on aika ottaa avuksi parsinneula ja poimitaan nämä jäljellä olevat silmukat tähän neulalle. Kiristetään tämä lanka hyvin. Ja otetaan nämä silmukat vielä uudestaan tähän langalle. Ja kiristellään. Ja sitten mennään tästä ihan keskeltä nurjalle puolelle. Tehdään täällä nurjalla pari solmua siten, että tehdään tästä langasta lenkki. Ja tuodaan se lanka tästä lenkin läpi ja kiristetään. Sitten pujotellaan tätä langan päätä tänne. Tässä pujotellessa kannattaa ottaa noin joka toinen silmukka, niin se ei sitten näyttää lanka tuonne oikealle puolelle. No sitten olisikin enää nämä loppujen langanpäiden päättely. Ja tässä nyt ei muuten mitään erikoista ole, mutta jos olet tehnyt raitoja, niin kannattaa aina se raidan väri pujotella tonne oman värinsä sekaan. Et jos sen pujottelee tähän eri värin sekaan, niin siinä on se vaara, että sit se vilkkuu tuolta oikealta puolelta. Tän aloitushännän mä kuljetan yleensä ensin tästä joka toisen silmukan kautta tähän, missä alkaa sileä neule, ja sitten pujottelen siinä pari kertaa edestakaisin. Ja nyt uudet sukat on valmiit. Näistähän tuli tosi ihanan raikkaat ja vähän sporttisetkin. Ja tässä vaiheessa yleensä on sit yksi ajatus enää mielessä. Ja se on se, että minkäköhän väriset sukat tekis seuraavaksi. Kapeiden raitojen neulominen suljetussa neuleessa on tosi helppoa. Mä neulon näihin sukkiin luonnonvalkoisella langalla kolme kerrosta leveitä raitoja ja siihen väliin sitten aina tätä oranssia kaksi kerrosta. Raita aloitetaan aina tässä aloituskohdassa, eli ykköspuikon alussa. Otetaan tää toinen lanka ja laitetaan se vaan tänne tän ykköslangan taakse. Ja aletaan neuloon sillä sitten ihan normaalisti. Eli ykköslanka jää tonne lepäämään siksi aikaa, kun neulotaan tällä kakkoslangalla. Kun oot neulonut yhden kokonaisen kerroksen tällä raidan värillä, niin seuraava kerros aloitetaankin siten, että nostetaan täältä edellisen kerroksen silmukka tähän puikolle. Eli mä nostan tän pohjavärin kerroksen ensimmäisen silmukan puikolle
tähän valkoisen silmukan viereen. Ja sit mä neulon ne oikein yhteen. Ja jatkan ihan normaalisti. Eli tää pikku vinkki auttaa nyt siihen, että tähän värin vaihtumiskohtaan ei tuu sitä semmoista porrasta. Ja tää toimii, jos sun raita on vähintään 3 kerrosta korkea. Ja sitten tämän raidan loput kerrokset jatketaan ihan normaalisti. Eli se silmukan nosto tehdään vaan kerran ja se tehdään silloin toisella kerroksella. Eli tässä näkee nyt sen, kuinka siitä raidasta jää se semmoinen selkeä porras pois tuolla vinkillä. Kun neulotaan kapeita raitoja, niin näitä lankoja ei tarvii mitenkään erityisellä tavalla kieputella tällä nurjalla puolella. Eli kun mä tuun tähän värinvaihtokohtaan, niin mä otan yleensä sen uuden värin tuolta tämän vanhan värin takaa. Eli nyt otan oranssin täältä näin, valkoinen jää tähän. Ja alan vaan sit neuloon tällä oranssilla. Eli se valkoinen lanka jää tänne oranssin langan alle ja sit taas kun vaihdetaan, niin se nostetaan tosta neulottavaksi näin. Ja nurjalta puolelta tää värin vaihtumiskohta näyttää tältä. Eli kun otetaan aina se uusi väri sieltä takakautta, niin se sitten tolleen nätisti asettuu noi langat tonne.